Tappajallamme oli avaimen perä, ja hän yhdisti sen Eastway Car Rentalsin avaimen perään. Se voi olla mikä tahansa 1000 autosta. Tiedän, se on neula Heinäsuovassa, mutta ainakin se on Heinäsuova. Ja he säilyttävät suurimman osan lisensseistään tiedostossa. Kate. Hänellä on luultavasti väärennetty henkilöllisyystodistus, mutta pystymme rajaamaan asian. Kate. Mikä hätänä? Sinun on lopetettava tämä tutkinta. Sinun on lopetettava. Cass, puhuimme jo tästä. Olen kunnossa. Olen hallinnassa, etkä hallitse. He hallitsevat. Ja jos et lopeta, he tappavat sinut, Kate. Mitä tarkoitat? Ennen kuin Montgomery meni hangaariin, hän lähetti paketin luotettavalle henkilölle. Se sisälsi tietoja, jotka vahingoittivat tämän takana olevaa henkilöä. Montgomery yritti suojella sinua, mutta paketti saapui vasta sen jälkeen, kun sinut oli ammuttu. Montgomeryn ystävä teki sopimuksen heidän kanssaan. Jos he jättäisivät sinut rauhaan, paketti ja sen sisältämät tiedot eivät koskaan pääsisi päivänvaloon, mutta he asettivat yhden ehdon, jonka mukaan sinun oli peräännyttävä. Siksi olet elossa, Kate, koska sinä pysähdyit. Mistä tiedät tämän? Jotta sopimus toimisi, jonkun piti varmistaa, ettet jatkaisi sitä. Oletko sinä osa tätä? Yritin vain pitää sinut turvassa. Valehtelemalla minulle elämäni tärkeimmästä asiasta. Se valhe oli ainoa asia, joka suojeli sinua. Castle, en tarvinnut suojelua. Tarvitsin johtolankaa. Ja sinä istuit sen päällä vuoden. Kuka tämä henkilö on? Miten löydän hänet? Hän on ääni puhelimessa. Hän on varjo parkkihallissa. Tapasitko hänet? Mistä tiedät, ettei hän ole äitini murhan takana? Mistä tiedät, ettei hän ole osallisena? Ja miten helvetissä saatoit tehdä tämän? Koska rakastan sinua. Mutta tiedät sen jo, etkö tiedäkin? Olet tiennyt sen jo vuoden ajan. Oletko tosissasi? Otatko tämän puheeksi juuri nyt? Sen jälkeen, kun kerroit juuri pettäneesi minut. Kuuntele minua, kuunnella sinua. Miksi minun pitäisi kuunnella sinua? Miten minun pitäisi luottaa mihinkään, mitä sanot? Miten sinä... Kaiken sen takia, mitä olemme kokeneet yhdessä. Olen ollut täällä 4 vuotta. 4 vuotta odottanut, että avaisit silmäsi ja näkisit, että olen täällä. Ja olen enemmän kuin kumppani. Tuon sinulle joka aamu kupin kahvia vain nähdäkseni hymyn kasvoillasi, koska olet mielestäni ihmeellisin, hulluin, haastavin ja turhauttavin ihminen, jonka olen koskaan tavannut. Rakastan sinua, Kate, ja jos se merkitsee sinulle jotain, jos välität minusta yhtään, älä tee tätä. Jos välitän sinusta, Castle, teet sopimuksen elämästäni kuin olisin joku lapsi. Elämästäni. Minun elämäni. Sinä et saa päättää. Jos jatkat tätä, he päättävät. He tulevat hakemaan sinut, Kate. Anna heidän tulla. He lähettivät Coonanin ja hän on kuollut. He lähettivät Lockwoodin ja hän on kuollut. Minä olen yhä täällä, Castle, ja olen valmis. Valmiina mihin? Kuolemaan asiasi puolesta. Tämä ei ole enää murhatutkimus, Kate. He ovat tehneet sitä sodan. Jos he haluavat sotaa, minä tuon heille sodan. Suoraan heidän ovelleen. En kai voi sanoa mitään, vai mitä? Hyvä on... Olet oikeassa, Kate. Se on sinun elämäsi. Ne voit heittää sen pois, jos haluat, mutta en aio jäädä katsomaan sinua. Tämä on ohi. Se on ohi.